No nyt mä ainakin. No niin, nyt on tuolla oikealla siellä niin. Osu. Ja uppos. Osumas! Kiitti sammu kova. Kiitti sammu on siis oma. Mä näin, että ne vihoja vaan siellä eteen. Tänne omiin! Joku tossa tuli vihu mun eteen. No vittu on! Oman fräkäsit. Niinpä. Oman fräkäsin vahingossa. En mä tästä nähnyt mitään. Mä vihollinen oli tossa mun nenä edessä. Hei, hyppää tohon portaan, niin kato tosta tonne eteenpäin. Vitu. Voitaanko pitää sitä aloitusmäki meidän hallussa? Siinä oli edessäpäin edessä mut vihu. Katsot, et jos sieltä tulee, ammut nää. No, me koitetaan suojata tuo. Onko